Tervehdys! Tultiinkin tällä kertaa tänne pääministerin virka-asunnon tai kesäasunnon kesärannan maisemiin. Siihen on useampikin syy, mutta ehkä tärkein niistä on se, että Helsingin ydinkeskusta on saatu koko lailla sekaisin. Ensin katkaistiin liikenne Mannerheimin tieltä, sitten pantiin metro keskeltä poikki ja kaiken kruunaan se, että Elokapina päätti katkaista Kauppatorin seudun liikenteen, vaikka ei ole edes elokuu. Mutta ei hätää, vaikka Helsinki on sekaisin, niin helsinkiläiset voivat kerrankin ylpeästi julistaa asuansa aidossa metropolissa, jonka tunnistaa siitä, että metropoleissa on vähintään kaksi metrolinjaa. Pääministeri Petteri Orpo joutui jättämään Yleisradion suuren vaalikeskustelun jatkuvan kuumeilun tai yhä jatkuvan kuumeilun vuoksi väliin. Ja voisi salaa ajatella, että se ei ehkä häntä kuitenkaan aivan täysin harmittanut, sen verran erikoiseksi tuo metakka suuressa vaalikeskustelussa äityi, mutta samalla paljastui tietysti myös se nerokkuus, mikä oli siinä, että aiemmin Yle näytti radion vaalikeskusteluita televisiossa, nimittäin niitä kuulokkeita olisi varmasti kaivattu nytkin ja kotikatsomoihinkin olisi torstai-illan vaalikeskustelun ajaksi voinut lainata kuulosuojaimet. No, on sitä meteliä muutoinkin, sillä vaaliviikonlopun kunniaksi Helsingin Olympiastadionilla konsertoi metallimusiikin ihme ja suuruus Metallica. Onnekseen kuitenkaan sen ei tarvitse esiintyä Helsingin ydinkeskustassa. Täällä kesärannassa sen sijaan vallitsee rauha ja hiljaisuus, eikä vähiten siksi, että pääministerin kanslia on säästösyistä päättänyt perua muutamia perinteisiä kesäjuhlia. On peruttu median kesäjuhlat, on peruttu hallitusryhmien kesäjuhlat, on peruttu opposition kesäjuhlat ja kaiken kukkuraksi vielä valtioneuvoston virkakunnan kesäjuhlat, joten paitsi että kansantalous pelastuu, niin pelastuu myöskin täällä Meilahdessa kulkevien iltalenkkeilijöiden rauha, kun nyt ei enää tarvitse useampana kesäiltana kuunnella karaoke-tulkintoja iki-ihanasta kappaleesta Olen suomalainen. Lappeenrannan kiekkoylpeys idän Sputnik Saipa saa uudeksi päävalmentajakseen Tampereen Ilveksen kiekkoikonin Raimo Raipe Helmisen. Ja nyt jo jännittää se, että miten eteläkarjalaiset oppivat vai oppivatko koskaan lausumaan Tampereen Koiviston kylän eli Koikkarin murteella tämän jääkiekkojoukkueen nimen Saipa. Harjoitellaan Saipa maalia. Niin ja onnistumisia myös sinne yleisurheilun Euroopan mestaruuskisoihin.